Tällainen niin. Kukka ja Hakalan. Mulla oli lapsuudessa sikala ihan naapurissa ja siellä aina niin kävin roikkumassa aidalta ja katselemassa niitä. Ne oli jotenkin valtavan mielenkiintoisia. Niin mä oon kirjoittanut tämmöisen sikala. Oli naapurin tilalla sikala. Sinne askel vei usein katsomaan. Kerran laukkukin hieno käsivarrella. Vaan palatessa ei sitä ollutkaan. Sitten vieraaksi tuli vaimo naapurin, kovin touhuissaan jotain kädessään. Heti laukkuni lukon siinä tunnistin, eikä muuta ollut jäljelle jäänytkään. Mikä onni, ettei lukko maistunutkaan, vaimo naapurin tohkeissaan selitti. Äiti emännän juttuja kuunneltuaan, onni onnettomuudessa, arveli. Siis tässä on se, että jos se sika olisi syönyt vielä sen metalliosan, niin se olisi kuollut siihen. Sitten mulla olisi ollut niinku selittelemistä.